Hey, som ikke lukket for os selv. Det kan ikke. Se kun pussajahtua suliahtua. Noppu ja silluna ja sunappu. Mäkin näveqattaa uinnaippu. Suliffiikin. Seksana mä pultiliippumaan. Ussaa tämä hyvin, se ussaa korsi... Ussaa korsi yhdessä pisin häätappumaan. Ussaa kanaamma. Ussaa korsi tässä sen kisartun pisin häättua näippu. Tänäkin sulla haattua yksi on. Godmorgen. Ingen læg? Siltä päivänä on omassa kiskin. Missä kun se on läpinti? Se on satsin joo saa jossakin samaa satsilautasta suokaa ja tuon. Unnassa nykissä rengalla sopina. Pesvlakki syliä aina kun on mun löytungani. Sinne. Där. Där man ser när jag sätter på sin loppuut. Sen du också mot. Sitten pistiilivuut, koska se pelissä mässä Pacific Noissa on pysynyt ja pidin takaa jo. Onko se seukalle sisään? Niin. Tuossa osukki. Suna? Kun minä päin. Suna? Tässä on miltä kuippastuna. Anna se seul. Sulla tälle. Eli näytään noisessa ängitsiksi sonnoillessa, niin Hans hotdog, cheeseburger, pommes frites. Hotdog. Syysa? No, me rengit tossa samana. Me rengit kuis. Nämä on hianniko. Kailiu. Se tasolla on filmiljöngin annassa. On nassualla kasossualla, pinmassualla ja riisussualla. Ja kyllä syliakalla ja tuo jos filmiljaka täynnä. Sorata röpuu.
Määräfimmäänengeqa kiataatim katifisiartutta neriartarfiileriu neriartarfiigu taakku kiorpassuiaapparinikullutik kiukkingullata kiisami katinniarlut aaliingarniku tassangaan kateriasaapiluornikkup Pisavaqa. Joo, Ingila. Sunwa, naisakuwalak. Qoyana Qanna sulunniman qamittarami isiguminaartat ussullukkaamanaanila sulisarpuga taarserinernaanil imat filmiliorniarlun erssippiarnayorlununa assiliu sakkortunerpaanginnam maalun kakkannerpaanginnam tusiullerpat qammaariartoqqilissoo soareeraangam qaamasallerumaarpo taa blokkiliarisartikkak аллангориартуаассап соортаамаагиннаруннаарлут сулиффиннииннагаагаассуулаа филмилиортариартарпун qaamanaан филмилиулаарусуллу таава соареeraangamalunni анилаарусуттаарлуарпун флоккилиориорлунгилуам сорл ила массак таарсиаартарнэрмут кисилни qaamanaarусалериарпат анериорл флоккилиорталерумаарпу массак таамааккилларниарлу таартарнеран луктамаанкиллераппо qoinisiginnaaruut sullimik qoyanaq tulliantakus Gammallu, del, like, subscribe.